Joo. Tässähän meillä olisi taas projektia, kuulkaas. Tämän näköinen projekti. Ja tässä projektissa siis nyt mä etukajerit ehdin jo vaihtaa, siitä mä en kuvannutkaan mitään, mutta nyt on niinku takakajerian vuoro. Täällä on takaovi nyt auki. Täällä on tätä eristettä. Ja tän eristeen alle olisi tarkoitus sit laittaa, mutta ei vielä tässä videossa. Mut siis sinne tulee äänieristeet jokaiseen oveen. Ja sitten takaluukkuun. Koska sinne tulee suppari ja kaikkea muuta. Mutta siis meillä on Plum Audion kajarit eteen jo asennettuna. Ja nyt vaihdetaan taakse. Tästä tonne meillä on sopitinrenkaat, jotka sovitetaan tonne, tehdään niille reijät. Ja sitten pitäisi sinne istahtaa oikeinkin mukavasti. Mutta hei, eiköhän lähdetä katsomaan, että miten ne sinne istahtelee. Joo, siinä meillä olisi sopitinrengas ready to go. Sitten tarvitsemme poraiskoneen ja poraiskoneeseen. Onks meillä missään täällä jossain täällä? Missä meillä mahtaa täällä jossain olla? Ristipää, että me saadaan tehtyä ruuvireijät. Me tullaan siis käyttämään näitä. Mulla on käytetty näitä muutenkin. Niin näitä käytetään. Vedetään näillä läpi. Menee ihan sopivasti siitä läpi. Jos meille tulee taakse nämä Relax 160 RC kajarit. Ja eteen tuli nämä Super Relax SR 165S. Ja siinä tuli diskantit mukana kans. Tosi hyvät, asensin ne tonne, mutta ei ole vielä kunnolla tehty säätöjä, niin en ole ihan varma kokonaisuudesta. Vanhat takakajerit oli siinä vielä mukana, niin ne vei sit näiden niinku... Ei saanut vielä niin täyttä tehoa ulos mitä mahdollista, mutta... Kohta päästään kuulemaan, että miten se sitten soi, kun lyödään nämä kaikki 4 paikalleen. Joo, lyödäänkö hei tommosilla kajarit kiinni? Ei perse. Joo, eiköhän mä tällä pärjätä. Katsotaan vielä, että nuo sopii tuohon. Joo, nämä on täydelliset. Sitten ei muuta kuin mennään tekemään rööri. Tosta toi mukka. No niin, nyt on koko setti. Koko setti ja sitten mennään. Eikä meinata. Elikkä tarkoitus tehdä reijät, 3 reikää. Tuo ja tuo. Noiden kohdille. Tonne tehdään röörit. No, kyllä se tossa pysyy. Vähän tolle kädellä vaan pistää sen tonne sivuun, niin kyllä se siinä pysyy. Sitten ei muuta kuin pora laulamaan. Siihen niin ja ruuvi kärkeen. Otan silleen, että täällä on tämmönen johtohahlo. Se menee ylöspäin. Sitten ruvetaan sovittelemaan. Itse asiassa se ei haittaa. Ehkä ne vois laittaa vähän menee tolleen oikealle päin. Sitten toi menisi vähän paremmin noin reijäkki ehkä. Kokeillaan vielä muovi päällä. Joo, siinä on hyvä. Sitten ei muuta kuin jurskautellaan se siihen. Jurskautellaan. Siihen vuo. Noin! Kato, sinnehän se menee. Joo, sehän on siellä. Kattokaa. Se on siinä. Nyt meillä on reijät. Sitten otetaan se irti. Mennään sisälle, lyödään siihen kajari kiinni ja sitten tullaan koko setin kanssa tänne ja asennetaan se siihen. Ja sitten tää tulee vaan tähän päälle näin. Lärväke siitä edestä. Sitten ei muuta kuin jurskautetaan irti ne sieltä. Antautuiskohan ne siitä kuule meille? Oho, kyllä muuten antautuu. Kyllä antautuu. Joo. Sehän olisi siinä. Sitten ei muuta kuin mennään asentelemaan. Tää onkin sitten sitä mielenkiintoista hommaa. Siihen niin. Nui.
Sitten päästäänkin unboxaamaan. Tää on se, mistä kaikki tykkää. Tossa on muuten nuo äänieristeet tuolla alla. Tuon merkkiset äänieristeet. Siihen on tulossa. Mutta joo, täällä meillä on nämä gaiuttiimet. Katsotaanpa miten lähtee aukeamaan. Joo. Nää on vissiin vanhaa mallia. Joo, koska nää on hopeiset, niin nää näyttää vanhaa mallia. Onpa muuten kookas tuo kuppi tossa keskellä. Pikkusen on erinäköiset kuin nuo toiset kajerit. Mahtaakohan tuo mahtuukaan enää tonne? Siinähän oli sovi. Täältä me siis tarvitaan Tämä me katkaistaan tosta. Nämä johdot katki, kuoritaan ne. Ja sitten, no eilen mä koitin kolvata, mutta siitä ei tullut yhtään mitään, niin lyödään siihen tommoset apikot päähän. Ja sitten ne on vaan plug and play ja näin se toimii. Eli tähän nämä 2 johtoa ja sitten kajarista 2 johtoa, niin ne 2 johtoa on kai yhteen reikään, eli 4 johtoa yhteensä. Sitten se on vaan plug and play ja sen jälkeen kajari paikalleen ja toimii. Mitä? Onko täällä ruuvit mukana? Mitä? Nyt tuli kyllä jännän näköiset kiinnikkeet. Tämmösiä tuossa toisessa ollutkaan. Ja hirmuisen pitkät ruuvit. No niin, totuuden hetki. Joo. Sama systeemi. Joo. Sitten siihen vaan. No niin, nyt on kajari sovittimessa ja sitten siihen ruuvit. En tiedä mahanko laittaa näitä pitkiä. No, kokeillaan. Laitetaan nyt 2 ruuvilla ainakin, niin katsotaan onko nuo reijät sopivat. En tiedä, jos ei lähelle lähde, niin ainakin paska ruuvimeisseli. Tästä tosta vähän sopivamman kokonen meislöntyyke. No niin. Ruuvataan loppuun asti. Ei, sehän jää sinne sisälle. Näähän on just hyvät siihen. Ei muuta kuin kiinni vaan. Tämähän on satisfying. Ai että kun menee kohtuudella. Sitten ruvetaan. Missä se olikaan? Tossa. Tässä on tää kajarijohto. Toi on plussa, missä on 2 väriä. Tää on miinus. Löydään tosta poikki juurista. Kuoritaan. Laitetaan siihen apikot. Meillä on täällä. Käytetään noita punaisia apikoita. Punaisia apikoita käytetään. Joo, käydään hakemaan leikkurit. Meillä on tossa. Ei, ne ei olekaan tuolla. Mä venkin ne tänne. Käydäänpä hakemassa nopeasti, kun päästään. Oi. Joo, täällähän ne olikin jo valmiudessa. Ei muuta kuin leikaten. Olikos meillä tässä lähellä just nämä kuorentapihdit? Joo, ne on tuossa. Sopivasti. Kyllä näillä pääsee jo alkuun. Joo. Sieltä vaan. Reilulla kädellä poikki. Näin. Ja tässä on nyt nämä. Sitten tarkoitus. Otetaan tästä vähän tätä. Joo, mä haluan tämänkin ottaa pois, koska tää on aivan turhake tässä. Tää teippi. Noin. Sieltä jonkun sopivan verran, katon verran. Kuoritaan molemmista. No ja sitten ähkäisymomentti. Ja ähkäisymomentti. Työhanskat ei varmaan ois mikään kova sana. Ai perse, kun sormet kuulee. Oi, kato! Lähti! Ai että! Eihän tässä tullut edes peijäistä.
Noin. Nämä kajareihin kiinni, kajari paikalleen ja sitten vaan johdot kiinni, ovi paikalleen ja sitten eka puoli valmis. Noin, sitten tuleekin se mukava homma, eli tämä tuohon kaiuttimeen. Katsotaan, miten me se tehdään. Plussa oli isompi, eli plussa plussaan. Ja miinus miinukseen. Simppeliä. Tästä helpompaa kajareiden asennuksesta ei voi tehdä. Ne on siellä. Ne on siellä. Sitten ei muuta kuin kajari kiinni. Sitten kajarin asennukseen. Sitten jos nää mitenkään tarttuis nää tiivisteet takaisin, niin oli erittäin kiva. Nyt sinne tulee virta sitten. Painetaan se tuonne. Sinne vaan. Tää tulee sitten tonne diskiin. Siellähän se olisi nyt paikallaan. Se on vähän vinossa, mutta sitten samalla kun mä teen äänieristeet, niin mä pistän noin viimeisen päälle. Kunhan nyt on. Se on siellä. Sitten ovinen. Istataanko? Vai istataanko mitenkään? Kohta se selviää. Siihen se pitäisi istauttaa. Missäs meillä on diskantti? Noniin. Jumi löytyy. No, takana on diskantit, niin sen takia mä vaan mietin, että olisi pitänyt ostaa diskanttisetti sinnekin, mutta ei sillä ole nyt niin väliä. Edessä on kumminkin uudet Blamin diskantit. Onks tää nyt kiinni? Oh. Kahva toimii. Vai. Pari palaa vielä ovea ja sitten on valmis ja sitten voidaan kokeilla tää puoli ja sitten laitetaan toisen puolen kairi paikalle ja sitten testataan, että miltä kuulostaa, kun on vaihdettu kaikki kairit. Oi. Se on siellä. Sitten tää keskipalanen. Sinne vaan. Ja sitten naks. Se on siinä. Sitten tämä paska. Luukku. Tää on kyllä ihan paskassa tää. Tätä vois kyllä vähän pyyhkästä ehkä. Hyi! Py! Lentää kaikki naamalla. Joo, nyt olisi tää vasemman puolen ovi auki ja tää on taas täällä näin. Bum! Sitten siirrytään oikean puolen oveen ja katsotaan, että vasen ovi toimii. Menee kiinni. Yes. Sitten kokeillaan, että soittaako se biisiä. Joo, se testattiin ja se toimii erittäin helvetin hyvin. Sitten lähdetään seuraavaksi asentaa tonne oikealle puolelle. Sori, mä näytän tältä tontulta nyt.
oikealle puolelle taakse ja sen jälkeen saadaan kokonaisuus. Kuulosti nyt jo ihan saatanan hyvältä noin 3 kajarilla, mutta sitten olisi viimeiset peijaiset ovien kanssa kajareiden asennuksessa, eli tonne noin vika kajari paikalleen ja sitten katsotaan, että miltä se sitten kuulostaa. Mutta nyt lähdetään pistää tuo kusinen kajari paikalleen, siinä menee varmaan joku 6-7 minuuttia, ei mene, kun puoli tuntia viiva tunti, ei sinne tuntia varmaan mene. Paitsi että kun oven kanssa sähälää, kun sen koittaa laittaa takaisin. Toisella puolella se on nyt ei niin hyvin, mutta se on siellä. Joo. Mutta joo, lähdetään tänne taas sama operation, eli tuonne alle. Naks. Eka palanen irti. Oi. Oi. Persi. No. Mitä persettä? Mitä persettä? No niin. Sitten tulee taas tämä homma, mitä kaikki rakastamme, eli tämän kajarin irrottaminen näiden tiivisteiden alta, jotka ovat niin piukassa, että siellä niitä ei saa millään irti. Paitsi että nyt sitten revitään ja rajusti. No. Rupessa se antautumaan. Ei perse. Olipa muuten piukassa. Mutta kyllä lähtee. Sitten mennään rysäyttämään sovitin paikalleen ja kajari sit sen jälkeen sovittimeen kiinni ja johdot kiinni ja sitten sama kasausprosessi ja sitten päästään testaamaan. Voidaan käydä vaikka ajelees vähän ja vähän testilenkkiä vetämässä sitten, miten soittaa. Kokeillaan ehkä vähän säätääkin tota. Tuolla on siis Alppisten mankka myös. Vaihdettiin original mankka myös pois. Ja sitten tänne taakse. Taakse olisi tänne tarkoitus tohon upottaa Supari ja vahvistin. Ja tohon tulevaisuudessa myös. Ja kaikkea muutakin suunnitelmaa tulossa tähän autoon. Kannattaa seurata tätä projektia, koska tähän on tulossa vaikka ja mitä, mutta aloitettiin ensin audiojärjestelmistä ja ne eka kuntoon. Ja sit mä sain tässä autokortinkin muutama päivä sitten, niin nyt on niinku kaikki kunnossa. Joo, siellähän se olisi sovittin taas ruuvattu paikoilleen. Sitten sovitin irti, mennään laittaa kajari siihen kiinni, johdot, tuodaan tähän ja mennään asentamaan. No niin, siinä meillä olisi tämä. Tossa on kajari, ruuvit. Täällä on tää meidän hieno asennuspohja. No niin, ja sitten vielä pari ruuvia kiinni ja sitten päästään tekemään nuo johdot tähän. Kajari on siis jo sovittimessa kiinni. Leikotaan nämä päät. Elikkä niinku näin ikkäästi. Noin. Se on siinä. Sitten taas plussa ja miinus. Miinukseen tulee tää pienempi. Ja siihen. Noin. Isompi sinne. Noin. Ja pienempi sinne. Sehän olisi taas siinä. Sitten ei muuta kuin autolle ja asentamaan se siihen kiinni. Sitten tämä päälle takaisin. Tämä suojamuovipaska. Se olisi siinä. Se olisi siinä. Se olisi siinä. Sitten nää vaan listat kiinni ja sit kokeilemaan. Ai että!
kiinni sitten enää kaikki tämmöset härpäkkeet. Eli tääkin vaan menee tänne näin. Työnnät sen tohon ja naks. No niin, nyt olisi autossa kaikki uudet kajarit. Etukajarit, blamit, takakajarit, blamit, alppinen soitin. Aina mikä puuttuu, niin suppari ja vahvistin. Mut joo, sitten kokeillaan, että toimiiks toi oikein, laitettiinko me se oikein sinne. Ja sitten katsotaan, että miten se soi.